spotted A. Many enemies A. Ouch. Spike planted. There they are. What's your cement? Okay. That's all we get. Yeah. Last player standing. Yep. On the se lataa just. Mainissa on yksi. Oho. Reimer kään mä ampun aika hyvin. Sua päähän, mua päähän. Find him, soldier. I'll do the rest. One enemy remaining. My arms ready. Oh god. Ne kaikki kuoli. Sai kaksi hassista siitä. Flawless. Se sova pölli vaan mun tapot. Mä tein 171. We can do this. Mä en tuossa on ehtinyt löydä mitään ketään mihinkään. Mä en nähnyt yhtä vihollista. Mä näin kolme. Let's dance. Next. Oho! Oho, varmaan sä tapoit kaksi yhden kertaa. Jep. Vittu! Gamer Grandma tulee B:lle. Liikkeessä ampu kentän. Spike planted. Ei vituskaan voita tätä gamerä. Switching sides. No skill. Go go go. Kusetusta. I'm out of here. Siis kirjaimista ampun mut silleen, että mä ees nähnyt sitä. Try not to die. On, sillä on 8 tappoa. Varo? Miks sä jäät siihen? Miksi? Sä näet sen reissin kurkkaavan. Joo, mulla oli toi. Näiden pause meit varmaan ihan vitusti. Paljon sä menit sit reissin pommeen. Joo, varmaan 70. Enää kannata kurkkaa midistä, kun se ampuu sillä bulldogilla kuitenkin päähän. Standing ahead. Aha. Oh, se voitti Gamer Grandman. Se on ainoa, joka tappoi Gamer Grandman.
for you. One enemy remaining. It's over. You're dead. Only mid is standing. The mid is. Plant a bomb. Yep. Gotta go. Ei näin. Oh, se no. Tietää. Mä vaan silleen niinku juosta puukon tai menen puukon kanssa. Lataa vaikka, jos ei mitään muuta tekemistä. Että jos ampuu tuot oikealta, kun sä et katso sinne. Ja katot sitä seinää. Se tulee oikealle, oikee on just siitä. Hyvä oli. Sä et kuole. Mä eikö sano mennä pois? Katsotaan se one tappaa, mut... They are so dead. Veikkaan, että kyllä, mutta katsotaan. A gift. Decoy. Fire in the hole. Here we go. Aha. Last player standing. Joke's over! You're dead! One enemy remaining. How do I get away with these things? Sudden death. Oli aika lähellä. Vittu. No ehkä tää oli parempi kuin Phantomit. Right here. In we go. Right here. That works. Ai saatan. One enemy remaining. My ult's ready. Hyvä. Attackers win. Mä sanoin, että gamer grammarpä ehkä häkkäs. Meinaatko? Sen positio ei nimittäin ollut kovin hyvä. Mut se vaan osu. Niinku tyyli kaikilla sen ammuksilla.